Shalom kaikille. Tämän päivän aiheena on tosiaan, että miten naisen kuuluisi käyttäytyä seurakunnassa. Ja ootte varmaan kuullut sellaisen paikan kuin 1 Timoteuksen kirje 2, jakeet 11-12. Mä luen sen tästä teille. Naisen tulee kuunnella opetusta hiljaa ja kuuliaisena. Sitä en salli, että nainen opettaa, enkä sitä, että hän hallitsee miestensä. Hänen on elettävä hiljaisesti. Ja tosta on tullut varmasti ihan sairaasti väärinkäsityksiä seurakunnassa, koska niin kun mä luen teille toisenkin paikan tästä aiheesta. Joka menee sillain, että 1 Korintolaiskirje 11 jae 5. Siinä puhutaan tosiaan sitten siitä, että nainen voi profetoida, eli siis puhua Jumalan innoittamana tai rukoilla seurakunnassa, kunhan hänellä on pää peitettynä, mikä osoittaa kunnioitusta ja järjestystä. Luin tämän siis niin kuin tuolta Googlesta. Tuohon äskeiseen paikkaan. Siihen on semmoinen tulkinnanvaraisuus sanonut toi professori Lauri Turenin, että nainen vaietkoon ei ole sanatarkasti yleispätevä käsky, vaan liittyy tiettyyn tilanteeseen Korintissa. Aiemmin samassa kirjassa Paavali antaa ohjeita siitä, miten naiset voi profetoida, mikä viittaa siihen, että heidän osallistumisensa oli sallittua. Ja joo, mitäpä tuohon sitten lisäämään. Jos miettii, että vanhassakin testamentissa oli semmoinen profeetta ja kansanjohtaja kuin Debora. Että miettii, että niin kuin vanhassa testamentissa tosiaan, että siihen aikaan oli jo, niin miksi siitä jauhetaan, että nainen ei saisi nyt niin kuin profetoida seurakunnassa, olla siellä lavan edessä. Että sitä mä en niin kuin ymmärrä. Joo. Ja se paikka tosiaan löytyy, oliko se Tuomarien kirja? Mä katson täältä nopeasti, että mä en puhu palturia teille. Katsotaanpas. Tuomarien kirja 4. Tuomarien kirja 4 ja 4. Israelissa oli siihen aikaan tuomarina naisprofeetta Debora Lapidotin vaimo. Hänellä oli tapana istua palmun alla Raaman ja Beettelin välissä Efraimin vuoristossa. Sitä palmua kutsuttiin Deboran palmuksi. Israeliset tulivat sinne hänen luokseen pyytämään ratkaisua riita-asioihin. Joo, että se oli niin kuin tosiaan tuomari kanssa ja näin johtaja. Joo. Joo. Mä en tiedä mitä muuta mä nyt sanoisin tästä paikasta. Mulle tuli nyt tämmöiset vaan tästä mieleen ensimmäisenä. Että joo. Voitte laittaa kommenttia ja tykkäystä, jos haluatte, tai ei tykkäystä, jos ette tykännyt tästä videosta. Tämä ei aika lyhyeksi tämä video, mutta ehkä joku saa tästä videosta edes jotain irti. Jes, ei mulla sitten muuta kuin siunausta ja moido. Ai niin, ja PS. Unohdin sanoa senkin vielä, että tosiaan naisjohtajuus ja miesjohtajuus niin näyttää hieman erilaisilta. Että se, että nainen johtaa, niin ei tarvitse olla samalla niin kuin miehet. Joo, näin.